Jämskini, habanero. Mä en syö tota isointa. Syöt hän. Enkä syö. Syöt hän. Enkä syö. Syön tämän ryppysen Kiveksen. Kiveksen. Syö mun kiveksiä, baby. Jossa on joku tämmönen vitun vihreä osuus. Syö mun nätiä kiveksiä. Here we go. Here I go again on my own. Ihan hyvä maku. Niin, paitsi et mä en edes näe mitään, kun tää mun striimi ei toimi. Niin se vaan kuulee. Okei. Okay. Melkein kaikki. Holy shit, tää on vielä pahempi kuin äsken. Ei saatana. Mä nyt vaan menet sinne vitun mestaan, mihin sä olit menossa. Nyt on pakko juu. Onko se mukaan joskus ollut sul profiilikuvana? Oli se hetke. Ai joo, mä en oo nähnyt edes. Nyt mä otin sen pois. Ai vittu, saatana. Holy shit. Burn down the gambling house. Oi vittu, nyt rupee vuotaa silmätkin. Vittu, nyt mulla olisi Smoke on the Water päässä sen takia. Saatana. Season. Ai. Sattuu. Mun pitää varmaan tehdä jotain similaria 2000... Mitä? 4000 followerin spessussa. Häh? Mun täytyy varmaan tehdä jotain samanlaista 4 tonnin spessun striimissä. Mä etin sulle jotain vahvempaa. No niitä Naga Morichei myytiin, eiku siis Naga Jolokioita myytiin siellä, mistä mä ostin noikin, mut ne on niin tappakamaa. Saatana, nyt rupee helpottamaan. Siihen nyt on vielä matkaa. Vielä tyyliin 700 followeria. Ai saatana. Toi näyttää niin hauskalta katsoa sun striimin, kun se näyttää siltä, että sä pääntäisit paskaa koko ajan. Ei vittu. Mulle tuli kuuma. Taas mä noin musiikit päälle. Smoke on the water and fire in the sky. Mulla ei ole bufferannut nyt hetkeen, mutta tää vittu viive on 39 sekuntia. Mä en tiedä, onko se hirveän hyvä, että vittu tuntuu, että tää saatana nousisi päähän. Jätkä on kännissä. Habanerosta. Habalkoholinero. Oh man. No mä hirveän kauan enää kyllä pysty jatkaakaan. Koska rupeaa olla